One click to go laminaatin asennus. Varastoi laminaatit asennustilaan 48 tuntia ennen asennuksen aloitusta. Tutustu huolellisesti pakkauksen etiketissä olevaan asennusohjeeseen. Varmista oikea asennuslämpötila ja ilmankosteus. Kun alusta on kunnossa, asenna puualustalle tarkoitettu Prof-askelääni-eriste. Kiviainespohjaiselle alustalle käytetään Prof-askelääni-eristettä höyrysululla, joka toimii myös kosteussulkuna. Mittaa tila ja suunnittele jako. Huomioi jakoa suunnitellessa, ettei viimeiseksi asennettava laminaatti jää liian kapeaksi. Jos kysymyksessä on suuri tila, huomioi liikkumasaumojen tarve myös keskelle tilaa. Laminaatti asennetaan yleensä kohti tilan päävalolähdettä, esimerkiksi ikkunaa. Jätä riittävän liikkumavara seinien viereen, käytä apuna kiiloja. Jos pystyt aloittamaan asennuksen täysleveällä laminaatilla, poista ensimmäisen rivin urospondin uloke riittävän liikkumavaran takaamiseksi. Aloita seuraava rivi edellisestä rivistä jääneellä palalla. Huomioi, että vierekkäisten lautojen päätylaminaatin pituus on aina riittävä. Näin varmistat, että lattia kestää rasitusta ja päätysaumakohdat eivät osu kohdikkain. Asenna ensin muutama rivi yhteen, käytä päädyissä apuna kiiloja. Tarvittaessa kavenna ensimmäisen rivin laminaatteja, jottei huoneen viimeinen rivi jää liian kapeaksi. Tarkista ja puhdista pontti aina ennen asennusta. Asenna laminaatti edelliseen ponttiin. Liuuta päätyrako kiinni ja paina alas. Merkkaa läpivientien paikat. Poraa läpiviennen halkaisijaa 30 mm suurempi reikä. Saha pala irti. Asenna pala takaisin, liimaa apuna käyttäen. Mittaa ja merkkaa kulman paikka. Muista ottaa huomioon liikkumavara. Saha laminaatti ja asenna paikalleen. Merkkaa samalla katkaisukohta oven keskilinjan kohdalle, näin liikuntasauma jää siististi oven alle. Laminaatti asennetaan karmin alle. Tarvittaessa nosta tai saha karmia lyhyemmäksi. Huomioi, että oven karmin lyhentäminen voi aiheuttaa myös oven lyhentämisen tarpeen. Veistä edellisen laminaatin päätypontin huullos pois puukolla tai mattoveitsellä. Levitä liimaa ponttiin ja asenna laminaatti huolellisesti paikoilleen. Tarvittaessa katso myös lattialistoitusvideomme. Sellot ja Proffit myy K-Rauta ja Rautia.